Joo, tietysti. Mä en jaksa enää, mä oon ihan kyllästynyt tähän lajiin. Niin joo, lajiin. Laji kyllästyneisyys on iskenyt. Tai sitten et ole lajiin kyllästynyt. Suomi-hevostelu. Häh? Täh? Suomi-hevostelu. Ontuuko Marke? Kato please sekunti. Ontuuko tää mun mielestä vasensa takajalka? Tää oli perjantaina niin epäpuhdas. Mä en näe sitä takapäin, mutta tässä sivustapäin se ei näyttä suntuva. Näet itse tästä kuvasta. Se voi olla, että se ei, mitä mä nyt tästä ruudulta näen, niin onko näin, että se ei koukista vasenta kinnertä yhtä paljon, mutta näet itse sitten. En mä osaa sanoa. Mä näen nykyään joka ikinen hevonen on epäpuhdas. Kyllä mäkin näen. Nyt on jo vielä. Kato, mä